Heipä hei kaikki ja tervetuloa katsomaan Heikin kuvituspajan ensimmäistä vlogipostausta. Mun nimi on Heikki Väyrynen. Mä toimin Heikin kuvituspajan nimellä kuvittajana Turussa. Eli mä teen pääasiallisesti oppikirjakuvituksia, lastenkirjakuvituksia, peleihin kuvituksia, mitä kaikkea sattuukaan eteen tulemaan. Mun pääasiallinen työskentelytapa on tommonen digitaalinen piirtonäyttö, mikä näkyy tuossa takana. Mutta mennään myöhemmissä postauksissa sitten vähän tarkemmin noihin laitteistoihin. Tänään mä ajattelin kertoa vaan pikaisesti vähän tästä mun työskentelytavasta, eli miten semmonen kuvitus tällä Heikin kuvituspajalla ainakin syntyy. Tälläkin kertaa, niin kuin usein muulloinkin, kuvitustyö on alkanut sillä, että mä oon hahmotellut idean paperille. Eli ihan normaalia. Mulla on tämmönen piirustusvihko monesti mukana ja nyt ajattelin, että tänään käytäisiin tuommoista. Nyt tehdään tommonen pieni hahmo. Eli se on ihan normaalisti piirretty lykkärillä paperille. Sitten mä oon ottanut puhelimella sitä kuvan. Tallentanut sen sitten tuonne pilvipalveluun, josta mä oon sitten sen saan itselle käyttöön tähän tietokoneelle. Tää on siis periaatteessa tietokoneen näyttö, mutta tää eroaa tavallisista näytöistä siinä, että tää reagoi tämmöiseen stylukseen, eli tämmöiseen kynään. Laite tunnistaa 2048 paineentunnistustasoa, eli mitä lujempaa mä painan, niin sitä paksumpaa tai sitä vahvempaa jälkeä siihen tulee. No niin, aletaan sitten katsomaan vähän, että mitä mä teen sille kuvalle sen jälkeen, kun mä oon ladannut sieltä pilvipalvelulta sen tähän mun koneelle. Mä olen käsitellyt tätä kuvaa vähän eteenpäin. Mä olen säätänyt vähän sävyjä, jotta tämä mun töherys erottuu tosta paperista paremmin. Sitten mä oon rajannut tota kuvaa ja mä olen säätänyt tuon kuvan läpinäkyvyyden siten, että me voidaan esimerkiksi tuonne taakse tehdä tommonen väripohja. Mä nyt tässä vaiheessa tummentelen noita varjoalueita tästä. Nostetaan kasvot vähän enemmän näkyviin. Sitten väritetään hahmoa vähän. Eli, tässä vaiheessa näitä tasoja alkaa kertomaan tänne paljon, niin kannattaa kirjoitella ehkä siihen jo, niitä ne pystyy nimeämään, niin laitetaan siihen vaikka värit ensin. Ja jatketaan kuvan siistimisellä ja sitten tehdään hieman vielä yksityiskohtia ja lopuksi katsotaan, että mitä tästä sitten loppujen lopuksi tuli. Tämän jälkeen on vuorossa mun mielivaihe, eli älytön yksityiskohtien tekeminen. Se on siistiä.
No niin, semmonen siitä nyt sit tuli. Katsotaan joku kerta myöhemmin, tehdään siihen vaikka joku tausta